Me just tossa päätettiin Arttu Laitisen kanssa, että me lopetetaan tää laji tähän näin. Oikein hyvää huomenta, rakkaat ihmiset. Kello on 6.11 ja täällä ollaan matkalla Tikkurilaan uimahalliin. Talent semifinaalitreeneihin, mitkä äijillä on fiilikset tänään? Vallan mainiot ja pirteät. Kyllä, erittäin pirteät. Nähdään Tikkurilla uimahallissa. Siellä meillä on ihan niinku private sessarit, että siellä ei varmaan ketään muuta paikalla. Verkko tulee kanssa mestoille ja lähdetään painaa vähän kartsei. Niin sanottu. Kartsei. Shout out Riku Rikko. Aiku siis Riku Tamminen. Talent Suomi, me ollaan valmiita. Siellähän verkko on. Nää, se on moro. Moro verkko. Onko se jätkä valmiin? Joo, katsotaan. Ei voisi valmiimpana olla. Kello 6 ja lähdetään painaa. Katsotaan miten käy. Sanotaan, että se kymppi näyttää vähän korkeammalta, mitä mä ootin. Se on aina, se näyttää aina korkeammalta, mitä muistaa. Kyllä tässä lähtee pikkuhiljaa käyntiin tää homma. Joku chillin lämpähyppy vaan. 2.5. Ihan hukka. Oli hyvä avaus. Better get up on my way. This is start of a new day. Feel fresher than toothpaste. Singing out, this be the new thing. New swing set. I'ma go for the loop, man. I'm a fruit gone loopy. That's a Sammy the toucan. Screaming out, who cares? My soul bare. I'm done with the cold stare. My heart hang off the tip of my shoestring. Stay untied, that's usual. I'm not put together. Do better than you do. That's magic. I'm voodoo. Sieltä mustelmaa on tullut, vai? Kuuluu asia ilmeisesti. Huomenna on showtime, jengi ei uskallais hypätä kympistä. Mut sitä se on, kun on ollut 3 kuukauden tauta vai 4 kuukauden. Mä oon ruvennut kyseenalaistamaan tää laji aika paljon tässä viime aikoina. Minkä takia? Tää kymppi on tullut tähän jonkun ihan uuden vivahteen. Eiks tää olekaan niin kiva? Mä ajattelin, että ois vähän jotenkin hellempää tää jalastuloa, mut kyllä se tuntuu aina. Nää pojat ei oo vielä ollut tässä tilanteessa, mut meikäläinen on. Uus kokeilu, Saku, tsemppi. Tää on jotenkin kuumottava, mitä toi hyppää tässä. Älä. Saako et sit oikeesti tehdä sen mua? Eihän tää. Mulla on nyt hyvä konfidenssi. Nois. Musta tuntuu, että tää tulee olemaan tän esityksen kuumottavia osuus meille. No oli hyvä! Wake up to the, yeah. Wow. Wake up to the money, turn me right on. You look like you got dressed with no lights on. A Superman that spin like a cyclone. Fit check spin like wake up to the money, turn me right on, turn me right on. You look like you got just with no lights on, no lights on. A Superman that spin like a cyclone, like a cyclone. Fit check spin like a cyclone. Wow, get just hit that mirror for that fit check. For that fit check. Drip coming down the waist, that back don't get wet. Daddy, you gotta chill, that's what my kids say. Daddy been paying bills, my pockets bending. Hei, siinä oli viimeiset treenit, talentti, huomenna olisi kuvauspäivä. Ihan hyvä fiilis on loppujen oikeasti lopuksi. Aamulla oli semmonen, mikä katastrofi tää on, mut nyt niinku... Oli oikeesti aika katastrofaalinen fiilis, nyt on ihan hyvä. Jaksaa niin... Kun te hyppäsitte kaikki 4 yhtä niin aikaa. Niin, oli... Mua pelotti ihan mielettömästi, mutta niin, se oli ihan helvetin makea. Okay. Siis aivan upeeta. Kiitos paljon, toi antaa meidän rohkeutta. Kiitos Tikkurila, huomenna nähdään täällä taas. Pääpäivää. Kyllä. Nyt on ylös. Tänään olisi Talent semifinaali. Ollaan kuvaa vähän Kanes Bouncy mainosta. Kiitos Kanes juomista. Kyllä näin lähtee skeittiä kaikki. No niissä kun painat. Moro! Näkemiin, nähdään ensi videossa. Eiköhän lähetä meneen täällä. Otetaan vaan se. Nice! Ja Arttu Laitanen tulee. Millä tulee sisään? Ollie! Konkreetin Bouncy. Me just tossa päätettiin Arttu Laitisen kanssa, että me lopetetaan tää laji tähän näin. Ennen kuin aloitettiinkaan. Niin. No niin Saku, mitäs tykkää tästä Kanesin uudesta Bounce Soft Energy juomasta? Otan uusi, kun mä avasin ton tossa. Kyllä se viilentää. Kyllä maistuu. Otan vielä yksi. Täytyy sanoa. Hyvä. Kiitos. Yes. Oiskohan se siinä katsojat. Tätä se elämä on. Sitten me kuvattiin tällaista kaupallista yhteistyötä, tää on ihan limppari. Siisti. Onks tää joku uusi maku vai? Joo, ihan uusi. Tota, ei oo vielä kaupoissa, mutta tulee kyllä pian. Näyttää ainakin hyvälle. Joo. Limpa ja aprikoosi. On meillä yksi vielä, jos sä haluut. Tota. Eikö sä halua? Ei.
Okei. Okay. Joo, kiitos, kiitos samaa. Sulle, kiitos samaa. Sulle. Erittäin positiivinen kokemus tästä järjestyksen valvojasta. On oikein. Siis en oo, mä en oo legit ennen nähnyt noin mukavaa järjestystä. Ei tule edes häätään meitä. Sano vaan, että kuokkaa loppuun. Se luulet, että meillä on bistejä täällä, mutta eihän meillä oo kuin Kanes ja Kanes Bounce. Bounce. Käykää ostaa hei Kanes Bounce. Tää on ilmasta mainos. No ei ookaan ilmasta, mutta käykää ostaa kuitenkin. Raikas ja ravitseva. Let's go. Me lähdetään nyt tähän hommaan sillä mentaalisella, että me tullaan voittamaan tää kun homma. Me tullaan voittamaan, haluste tai ette. Yeah. Let's go! Puku päällä vaan. Tässä meidän puvut pistetään päällä. No niin, komeita kaveria kyllä. Milloin viimeksi ollut puvut päällä äijä? Häissä. Mullakin on äijä häissä vielä. Siitä on hetki aikaa. Mutta... Ei! Oi! Vitsi, tää näyttää hyvältä. Näyttää spektakkelista. Jännitys tiivistyy. Jännitys. Ok, mut meillä on last forever. Mikä äijällä fiilis yleisesti nyt? Verh. Jännittää. No, ihan hyvä fiilis, kiitos. Vähän jännittää kyllä. Että pimeys hallis hyppääminen aina vähän sitä ja tätä. Mutta kyllä, tästä tulee kova. Tästä tulee erittäin kova. Mua ei jännitä paljon. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono, mutta erittäin hyvä fiilis. Tästä tulee erittäin hyvä ja lähdetään painoon. Tätä odottaa kyllä paljon. Oikeesti yes. Niin odotukset on korkeat. Täällä on hienot puitteet. Niin kattokaa kirjaimellisesti ne on korkeat. Se on 10 metriä. Fuck. Se on pakko! Oikein hyvää päivää ihmiset. Tänään on se pääpäivä eli Talent Suomen semifinaali live-lähetys Verkkotehtaalla Hämeenlinnassa. Meidän esityshän on nyt onneksi tehty jo niin kuin näitte ja nyt vaan mennään paikan päälle jännittää, että päästäänkö finaaliin vai ei. Voi kyllä sanoa, että jännittää ihan sikana, mutta ihan sikahyvä fiilis, tulee varmasti hauska päivä. Mä käyn hakemaan äijät kyytiin ja sitten lähdetään kohti Hämeenlinnaa. Tässä sitä on. Tervetuloa matkaan. Kiitos vaan. Tästä Neena Kokko. Tinket Verkkers. Kovia vastustajia kyllä täällä mukana, joten jännäks menee. Vielä throwbackia tästä sillalta me painettiin silloin syyskuussa. Miltä se tuntuu nyt kaiken tämän jälkeen? Pitkälle ollaan päästy. Pitkälle ollaan päästy oikeesti. Ja tää matka ei oo vielä tässä. Et... Vai onko? Pitää jäädä. Puvut messii. Ei ne niinku noin uusia. Apua! Oh shit! Mä en lähtis kyllä haastaa kadulla tällaista kaveria. Pitkä uima. Behind the scenes. Musta tuntuu, että nää jätkät on finaalista tänään. 7 tuntia oltu ja tota... 7 tuntia. Kyllä tää rupee selästä tuntua. Yep. One man down. Yes sir. Perkku ei hyppää tänään. En mä tänään hyppää. Eka kerta meikkauksessa. No niin. Hyvältä näyttää. Kunnon surffihiukset tulee. Joo, eikö se aika hyvä? Joo, kyllä mä tykkään. Joo. Kiitos paljon. Hyvä. Nyt on komea olo. Sitten kun päästään finaaliin, niin meillä on yksi uusi esiintyjä. Ai tällainen. Joo. Just tolleen, se on just tolleen tehdä. Vikat fiilikset ennen live-lähetystä. Vähän jännittää joo. Vähän kyllä siellä on talenttia muillekin jakaa. On, kyllä. On ehdottomasti. Pakko myöntää, kyllä. Nyt meidät tultiin hakemaan. Sit lähetään. Tässä on kyllä ihan ainutlaatuinen fiilis. Älä. Meidän insertti, vitsi näyttää hyvältä. Iso senti. Kunso senti. Jätti. Vitsi tää on tehty hyvin. Mitä? Vitsi toi oli kova. Mitä? Vaan. Ihan älytön leffa. Shoutout talentti, erittäin hyvin tehty, erittäin hyvin tehty. Se oli siinä lavalla käyty, vitsi toi esitys oli hullu, näytti hyvältä, nyt vaaditaan tulosta. Jännittää ihan sairaasti, että päästäks finaali vai ei. Ja vaikka ei päästä, niin on parhaamme on tehty. Just näin. Katsotaan miten käy, katsotaan miten käy. Let's go! Siinä oli ilma. Se oli tosi... Mä pelottan tätä kattoa. Uusi backkäri! No okei, okay, menetään sitten. Kolme backkäri lisäks! Kolme. Viisi jaksaa! Jännittää! Äänestys aika päättynyt. Pitseet sydän hakkaa. Please oikeesti. Tervetuloa Talent Suomen ensimmäisen semifinaalin katsomaan hetkiin. Nyt paljastetaan 4 eniten yleisöääniä saanut esitystä. Julius Kantala! Okei. Tinset Twerkers! Se tiedettiin. Freestyle
Street Athlete. Se on Mikko Laiti. Se oli siinä meidän matka. Tuomarit, teillä on vaikea valita edes. Onneksi alkoon, onneksi alkoon. Ansaittu paikka, todella kova. Kovaa jätkää. Kovaa. Joo, se oli siinä. Kyllä harmittaa. Vähän on haikeet, mutta... Ei voi mitään, ei voi mitään. Ei voi mitään. No niin, aletaan olemaan pikkuhiljaa toipuneita eilistä pettymyksistä, kun ei päästy Talentin finaaliin. Joka tapauksessa Talentti oli aivan mahtava kokemus ja kiitos Talent, kun kutsuittekin meidät alun perin tuohon messiin. Ja saatiin vielä tehtyä noin upea show. Kiitos kaikista erikoisjärjestelyistä ja muista, oli ihan mahtavaa. Ja mä haluan myös kiittää kaikkia teitä, jotka äänesti meitä jatkoon. Mä en ymmärrä, miten me ei päästy, koska mä tiedän, että teitä oli ihan super paljon, jotka äänesti meitä. Me ollaan silti todella kiitollisia. Ja totta kai mä haluan myös kiittää Nino, Saku ja Werneri, kun lähditte messiin tää homma. Ei olisi voinut toivoa parempaa porukkaa mukaan. Kaikki veritte hypyt ja kaiken muunkin ihan sairaan hyvin, joten kiitos teille. Toivottavasti tehdään jatkossakin hommia yhdessä tällä porukalla. Ja katsojat, älkää huoliko, vaikka me ei päästä Talentis jatkoon, niin paljon on kaikkia siistejä uusia juttuja tulossa siltikin tänä keväänä ja kesänä. Joten muista tilata se kanava, tykkää videosta ja kommentoi tänne alas, olisiko meidän pitänyt päästä jatkoon sun mielestä. Mun mielestä meidän olisi pitänyt silti päästä jatkoon, mä en ymmärrä miten me ei päästy, mut kommentoi alas, olisiko pitänyt päästä jatkoon. Ei mulla muuta. Kiva kun oot ollut messistä Talentin ajan ja supporttanut meitä. Ja jatketaan, nähdään taas ensi videossa. Se on moro!